Se olis moro. Karvaturpa tuli nyt taas vaihteeksi vähän. Vaappu jauittelee, mitä on tullut tehtyä. Ja piti tehdä sitten tästä Elviksestäkin uusi versio. Se on vähän enemmän karvaa taas. Ja sitten kun oli vähän noita huonosti uivia vaappuja, niin päätin niistä tehdä tämmösiä tandemeita. Katsotaan. Ainakin sen verran kerkesin tuossa jo liottaa laiturin päässä, että ei näin ainakin ihan syysi semmosia ollut, mitä vois olla, että ainakin niinku uija potki. Näistä tuli vallan hyvän näköisiä. Ei oo kyllä, Google ei ainakaan paljon tiennyt. Googlesta ei kauheasti tämmösiä löytynyt, enkä kyllä ei osannut tekoälykä ottaa, että kai näitä nyt joku on tehnyt, mutta tää taitaa kyllä uraa sen verta syvällä, että ei ihan tässä lumpeikossa välttämättä rokkaa niin kauhean hyvin. Jännä nähdä, saada tommosellakin sitä kalaa vielä. Hauville ne ainakin luulis kelpaapa, mutta jos tommosella saa niin joku ahvenenkin, niin vähän kerää leukalappu kyllä tuota turvetta tuolta pohjasta. Elviksestä tuli taas aika lailla samanlainen, että hakee vähän vinoa ja hyvin kyllä luistaa. Ainakin siinä vaiheessa kun vetet jähtyy taas, niin kova peli tämmönen hitaalle uitolle. Keli on komea. 27 näytti atommittari. Sen verran painavampi toi etupää tossa kuin siinä edellisessä. Sitten mulla on ihan tommonenkin tuli tehtyä. Tää on ihan 5/0. Se puraskakoukku tuo perässä ja löysin vielä jikinkin. Jikin kanssa tää taas painaa 14 grammaa, että tää on menee näillä ihan hepposillakin vehkeillä. Hepposillakin ihan ok heiteltävä vielä. Vaikka koko on kuitenkin. Tää on kans sillä, että tää uppoo kyllä sitten todella hitaasti. Pikkusen lyhkäisemmän tinselit laitoin kuin siihen edelliseen. Tällä on hyvä ronkki, ainakin noita ihan matalia, että tää ei paljon uppoa. Joo. Tulin nyt tähän kivikkoon vähän kokeilemaan näitä pikkuvaappuja. Koe uutta, niin täällä on nyt tämmönen tumppikin sitten. Älä nyt sitten katkaise piuhoja, kun
Ile katkaise piuhoja. Mikäs siitä on syönyt? Onko siitä vähän isompi hauki vielä kolkinut vai mihin tää on? Oliko se sarkomato-osia taitaa olla? En tiedä, semmoista jotain. Semmonen patti kyljes. Tämmöiseen tekoseen. Olikohan nyt eka heitto heti taas tälläkin? Joo, en oo kyllä tommosia haukia vielä nähnyt täällä tossa. On huonossa kunnossa päältä päin ollut. Ahvenille mä tuonne vähän ajattelin uittaa, mutta otetaan nyt nää hauvat eka pois. Joo, se on vähän näillä lämpöisillä joutuu koko alkaa vähän pienentää. Ei oikein noin isot maita. Ainakaan täällä. Näillä kesälämpöisillä tulee melkein jollain lipalla ja pikkujikilläkin. Nyt oli ahve. Ei pysynyt kiinni. Ei pysynyt kiinni. Vähän haukimestoja kokeilee tänne nurkkaan. Jollakin joutuu kohtallaan pintaviehellä veteleen tuosta. On niin lämmin päivä ollut, että varmaan tuota pamauttaa heti kun sinä heittää semmoisen metelivieheen. Ota. Siellä hyppäs auki. Onko mulla tuossa mitään pökälettä heittoahan tuossa just. Yksi pökäle pistää siihen samaan kohtaan. Siellähän se olikin hetken aikaa. Eikä kyllä toista ota. Nämä on kyllä hyviä möykkyjä tehdä tämmösiä. Niin. Lauta oli tarkka heitto, oikein hävetti itteekin. No, otti toisen kerrankin. Ekalla kertaa vähän näpäytti vaan, mutta kyllä se sieltä sitä kiinni jäi. Pikkunen rantapökäle. Pikkunen rantapökäle sieltä tuli. Se on niin nätisti siinä kiinni, että pääsit ihan juttiinsa. Katokko ei siinä olisi vätästä. Otetaan noin luukut auki. Nää aina auki, niin saatte vähän niinku kituset toimii. Se on kyllä tänne vähän heti haisi tämmönen hellepäivä ja aivan tyyni ilta. Näitä rupeaa nyt sitten tulee. Eiköhän tuolta löytyy yksi. No ei
toi ollut ainakaan. No sieltä se otti. Oi, ja pääsi irti. Tuo oli vähän raavaamman kokoinen. Sen tietää heti kun ne ei hyppää pintaan. Vielä yksi löytyy. Se on jännä homma, että tähän mihin ei aurinko paista enää ensimmäisenä. Ne viihtyy tässä varjossa. Tuonne ilta-auringon puolelle, se on varmaan vetetty niin lämpöisiä. Vedetään yksi älypitkä heitto. Tuolta otetaan vielä yksi. Joo, kyllä mä epäilen, että mä mennään tuonne toiseen matalikkoon vielä kanssa vähän roskiin. Katsotaan onko siellä vauraman kokoisia puikkareita. Jatketaan kohta. Tultiin tänne perälle. Täältä luulisi taas löytyvä. Ja tommosia taskuja mitä tuohon tulee, niin niitä on hyvä jiikata, niitä on paljon ahvenia yleensä. Pääsee noita välejä heittelee, niin niitä tulee tuolta lumpeikosta kyllä aina hakeen sitä aika hyvin. Tosi kyllä sitä haukeakin tulee sieltä sitten ihan samalla lailla. Kokeillaan tulisiko tosta läpi. Jäi vaan lumpeikkoon, mutta niin kuin mä sanoin, että nuo taskut on hyviä. Kyllä ne sieltä tulee sitten heti hakee. Ja parkittaa varmaan aika jokaisella omassa tommonen lumpeikkokasa ja ne väijyy siihen. Sitten kun vielä sopivan läheltä niille tulee niiden mielestä sopiva uhri, niin sitten ammutaan. Ei saanut kyllä hampaillensa, että se voisi ottaa vielä uudestaan, kun menevät paremmin linjaa. Vähän paremmin sillä, että pääsee siihen heittämään. Jos se vielä innostus.
No innostuhan se. Se löi taas ohitte. Se on jännä, että se ei lähde perään, mutta se on aina tuossa tuon lumpeikon reunasta kun vetää. Sieltä se käy tuikkaa. Kolmatta kertaa heinäköjä. Heittelen noita taskuja tästä vähän. Jos sieltä jotain löytyy. Keli on hieno. Mitä viittis heitellä? Heitellääs muuten jo tommosta avun lippaa pitkästä aikaa tälläkin. Huomaa, että ei oo kyllä sitä yhtään heitelty tällä, että jostain se tuli. Jos siihen joku ahvenkin ottais. Varsinkin näin kesälämpöisillä rupeaa olla niin mukavaa heitellä näitä. Ei tarvitse mitään niin jumppaliikkeitä, mutta kun heittää ja kelaa. Heitä ja kelaa. Heitetään noita taskut tosta pieni. Melkein epäilen, että jommasta kummasta vatikasta tulee se kala. No se oli tää välikkä. Pääsi irti, mutta eipä ollut iso. Eipä ollut iso sekä. Tämmöstä rentoa mökkikalastusta. Tää jakso tulee olemaan sitä, ettei. Keli on mitä parhain ja lämmintä on ja yksin järvellä. Mikä tää hienompaa. Jokunen kalakin tullut ja joten täytyy toi väli mennä tosta heittää vielä. Heittään se siitä. En tiedä vaihtaisinko oikein uistimen. Tulee vähän vaihtelua tähänkin. Katsotaan millä. Saadaanko jollain muulla hyviä kalaa. Kokeillaan tämmöstä. Onko tää joku vesti? Mikäli. No sieltä otti heti. Ihan hyvä väri tääkin sitten oli tänne. No sitä mennään. Niin sitä mennään. Yhtään. Rauha. Näytisti suu pielessä.
Joten ei keretty ihmettelemään sen enempää. Ottihan se sen sieltä. Pääsetkö itse? Et taida päästä varmaan molemmilla kokollakin. Et taida itse päästä. Enemmän ne kiinni menee, mitä enemmän se riautuu. Saadaan noin luukut auki. Onko se auki? Oo. Heippa. Joo. Eikä siinä. Jatketaan tästä sitten matkaa rantaa kohden. Eiköhän tästä niin jonkun sortin pätkä saada aikaisin. Saadaan pistää tosta tuon oman sekoisen vaapuvetoon ja rullailen pikkuhiljaa rantaa kohden. Jos sieltä nyt jotain kalaa tulee tuossa matkalla, niin mä laitan nauhoituksen päälle, mutta jos ei, niin menkää kalaa. Se on hienoa. Saa virta viedä ja heittelen noin pari lumpeikkupaikkaa ja kivikon vie. Ja jos ei siellä mitään on, niin tää oli tässä. Niinhän siinä kävi, että kun lähdet laskettelemaan ja heittelet vähän vielä. Hetihän sieltä jotain lyö kiinni. Se on varmaan ihan vielä päivän paras. Vähän vaikuttaa se ainakin siltä, että nyt on vähän niinku mittaakin kalalla. On komea. Ei tää nyt vielä mikään metrinen ole, mutta tää on jo muutakin kuin hauen värinen. Just sen saa sen ylös ennen kuin mennään tuohon. Tuus nyt. Sopii se sinne. Voitais nyt mennä. No. Jumalaute. Tää lumpeikko ei petä ikinä, mutta pitkään tää olikin vähän hiljasta täällä. Laitoin se vestini jikin taas. Eihän se ollut kuin toinen heitto. Toinen heitto, niin tommonen möllikkä siellä. Jumalauti. Tää täytyy kyllä melkein vielä mitatakin, kun meillä on toi työpaikka kalaskapa, niin mä nostan sen kyllä ihan haavin kanssa siihen. Mä en rupea sen paremmin kikkailemaan, kun mitäs mun vihrit ne oli. Noin vetet sen verran jo lämpöisiä, että ei viittin ihan ylimääräistä alkaa leikkiä noiden kavereiden kanssa. Ei siitä ihan kauheasti tykkää. Toi airon eniten ja tuo kohta kaikki. Hei, lopetas nyt.
keväänä se on näin soutuveneessä aina, kun saa tätä romua vielä mukaan. Sadon äkkiä. Ärsyttävästi toi. Koukku on nyt irti ainakin. Ja kun saadaan toi haavi sulta suusta pois. Otetaan nyt tosta viikestä kiinni, että mä kuulen epäilen, että mä oon joskus ennenkin sut saanut kiinni. Mä voisin melkein sanoa, että mä oon ennenkin sut saanut kiinni. Joo. Tämmönen vestini. Ei huono. Mene. Se on metsari. Äkkiä takaisin. Moro. Joo, en ota kauheasti viitti perille täällä. Kuivalomalla enää tämmöisillä ketkään. Se on helpompi vaan haavisella nostaa tuon mitalle ja päästää takaisin, jättää ne poseerauskuvat vähän kylmemmille keveille. Tää olikin hyvä päätös. Melkein jo kertaalleen lopetin tämän videon, mutta lopetetaan ne uudestaan. Menkää kalaa. Tää on komeeta. Ja toi metrikala on niinku mun raja jo. Se on mulle suurkala, kun tälleen soutuveneelle rannasta paiskii. Tää on näitä kesän kohokohtia. Varsinkin kun varmaan viekin 20 lämmintä ja kaunis kesäyö. Mutta näihin kuviin ja näihin tunnelmiin. Se on moro.